Joo, nyt se pääsi tyttö kotiin. Minä ostin sille junalipun. Junalipun, niin se pääsi sitten lähtemään. Sitten minä huomasin, niin tässä on yöllä käynyt kuule toinen niin henkilö. Katsokkepa, tässä tila on verta tila. Verta vuotava henkilö. Kuka on vuotanut verta tila? On käynyt joku muukki tila oven takana. Oven takana, että... Ovikellohan mulla ei ole ollut pitkään aikaan käytössä just sen takia, kun sitä porukkaa saattaa tulla, että tässä on joskus ollut pizzalaatikoita, puolisjuotu viinapullo. Että tässä käy aina sitä porukkaa istumassa ja rupaattelemassa ja mitä kukki tekkö, että tota... Mutta joo, tästä se aamu jatkuu. Ei tuossa hirveesti ole tullut nyt nukuttua, mutta tota... Mutta nyt kun tuo tyttö kävi, niin tosiaan niin minä saan tietää, siellä olivat baarissa tuossa jutelleet. Baarissa oli tuossa legendota heitetty. Tälle tytölle on sanottu, että ei kannata potun luo männä, että pottu on hullu ja plää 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 plää, niin no faktahan nyt on no hullu kuitenkin Aato, hullu kuitenkin maksoi nyt tämän tytön junamatkat, että matkat, että siitä lähdetään liikkeelle ja minä voisinkin heittää nyt henkilökohtaista vastausta ihan näille puhujille, kun tuotta sillä puolissa tuossa jutellut, että tuota mulla ei ole elämätä ja plää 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 ja minä olen hullu ja mitä kaikkea nyt on puhuttukaan, niin tuota että nyt siitä liikkeelle, että minähän elän päivästä päivää suht kurialaista elämätä, mihinkä kuuluu reini, tarkka sama ruokavalio päivästä päivää, viikosta viikkoa, kuukkaudesta kuukkaatteen ja tuota ja mulla on nyt tähän tämmönen vastaheitto, että sekä se on elämä tätä istuttaan tiistai-iltana baarissa 2 promillen käynnissä se kaljalasi eissä ja tuota arvostellaan sitä muiden elämätä, mitä ei ole mukaan. Niin tuota, voi sanoa muuta tuossa kuin tämä hohoija. Ja tällä hetkellä te makkotta rapulassa kotona ja mulla tuossa sama rutiini jatkuu niin kuin päivästä päivää. Minä syön tuossa aamupalaa ja sen jälkeen minä lähden reeneihin. Mutta ilmeisesti meillä ihmisillä on eri käsitystä tästä, että mikä se on sitä elämätä ja mikä ei.